Ja sitten on tämmönen käsi tarjolla, mikä on aika riski, jos sillä on poisto manamiehi. Mutta mä oon tässä kaksi manamiestä, niin mä oon nostolla, niin en mä tätä mullikoi. Koska tässä on sitten niin hyvät noin muut spellit, että jos ei se nyt tule tosi nopeasti täältä, niin sitten niin nyt on niinkin vähän pelko. Oho, toi oli hyvä nosto. Nyt ei haittaa, vaikka sillä olisi vähän nopeampi alku, kun mä pääsen tässä aika hyvin sitten mukaan kyllä. Joo, miekkahan sillä on sitten, mutta täytyy laittaa toinen. Rutke varmaan sisään, koska tää on tosi paha, mutta ei se mitään, mä saan nyt Acidic Slimeilla sen rikki. Mun pitää nyt vaan pelata toi manamies ja sitten ensi vuorolla sitten on 5 manaa ja toivotaan, että ei tapahdu mitään kamalla. Mä voin varmaankin onko sitten Pyreheart Wolf melkein, mikä on otettava pois mieluummin kuin Ländiä mä en voi discardoida. Eihän se välttämättä edes siis ekuippaa. Toh, okei. Okay. Todennäköisesti ekuippaa, koska se saa untavättyä ländit sitten. Joo, Pyreheart Wolf. Se on hyvä podin kanssa, mutta on niinku valinta on Wolfi tai tää Huntmasteri. Mä otan Huntmasterin mieluummin. Että sitten vaan susi pois. Ja toivotaan, että Acidic Slime tulee hoitaa tilanteen ennalleen. Näin kävi ja sitten näköjään saatiin tosta vielä Phantasmal Image. Joo, mä voin päästä pian. Ei, mä itse asiassa yhden imagen saareta pihalle, että mä saa pelattua tän ja podilla haettua toisen, jos mä haluan lähteä LD-planille, mutta ei ole nyt tällä hetkellä relevanttia se. Varsinkin kun se nyt nosti läntiseltä, niin no, oma lima, mutta toi ei kyllä ole kauhean paha kuin monta Birds of Paradise täällä. Jotenka. No sitten vielä sopiva se tuommoinenkin. Eiköhän se ole sitten niin, että haetaan tuolla limalla toi. Limalla haetaan Inferno Titani. Näin sen täytyy olla. Sitten ja toi pois. Titani tilalle. Got pois. Sitten, jos sillä on konskriptsi, niin tilanne on ikävä, mutta eipä näköjään ollut. Eikä se konskriptsikään olisi vielä voittanut peli. Se on saanut vaan ampunut mun manamiehet pois ja tehnyt muhun damakee 10 vissiinkin joo. Ja sitten mä olisin vaan omalla vuorolla sen konskriptsin käynyt hoitaa pois ja näin poispäin. Okei, no nyt mä menin sitten 2-2 tässä turnauksessa. Ei ole tietenkään kovin häpeinen tulos, kun ei päässyt palkinnoille. Mutta sanoisin, että joutui vähän ehkä liikaa mullikoimaan ja varsinkin se ykkösrundi oli aika huumoripainotteinen, kun se ykköskame oli ihan olematon kame ja sitten kakkoskameessa siellä sitten oli kaverilla se just se tartti sen kutsotin tai itse asiassa tuli jo jälkikäteen mieleen, että siinä kun olisi riittänyt toi se Bonesekin Unsummon, mikä se on, joka tekee yhden life lossin myös. Ja sitten se joku Esper-pakka, missä oli se Terminus, niin oliko se pelkkä UV, taisi olla UV, niin se on varmaan ihan paha matchup, jos sillä on enemmänkin näitä Terminuksia, koska se on tosi hyvä massapoisto sitten tätä mun pakkaa vastaan, mutta muuten kyllä tykkään tästä pakasta ja varmaan nauhoittelen ehkä jonkun toisenkin turnauksen tällä sitten jossain vaiheessa ja saatan tehdä jotain muutoksia tai sitten en, vaikea sanoa vielä. Mutta joo, oli tässä tämä turnaus ja jos on kommentteja, niin kommentoikaa sitten ketju. Kiitti, moi!